Vesa Vasara alkukaudesta yksi tappio, yksi voitto, muut tasureita. Oletko ollut tyytyväinen alkukauteen? Totta kai mieluummin oltaisiin voitettu noista tasureista muutama, mutta tähän on tyytyminen ja voisi aina huonomminkin mennä tuloksellisesti, mutta tämä on se meidän taso tällä hetkellä, että joudutaan tekemään paljon töitä ja onnistuu monessa asiassa, että saadaan voitot ja se kehittää. Meidän on pakko kehittää omaa toimintaa niin, että saadaan vähän parannettua, niin saadaan sieltä myös niitä voittoja enemmän, mutta sinällään ihan ok alku. Mitä hyviä asioita nostaisit juuri alkukaudesta? No ei olla hävitty kuin yksi peli, että se on kova juttu kumminkin tulokkaalle, että noista on noustu ja sitten tässä on ollut erinäköistä loukkaantumista, pientä vaivaa, sekavuutta sitä kautta ja kun kaikki ne ynnätään yhteen, niin täytyy olla tietenkin aika nöyrää, että kumminkin yksi peli ollaan hävitty ja se on kumminkin oli tuommoinen yksi mestarikandidaatti vieraissa, että sinällään ollaan oltu kumminkin ihan lähellä sitä, mitä halutaan. Tänään lähdette Vaasaan, huomenna siellä VPS vastassa. Mitä odotat siltä ottelulta? No tosi mielenkiintoinen peli, että tulee. VPS on hyvin organisoitu joukkue ja tulee erinäköisiä ongelmia varmaan pelin aikanakin sitten. Toivottavasti molemmille joukkueille, mitä pitää ratkoa myös pääkopan sisällä. Ja sitten samalla säilyttää semmoinen aggressiivisuus ja reagointi muuttuviin hetkiin ja vauhtisiin pelissä. Että toivottavasti pystytään kumminkin hallitsemaan myös palloa, ettei jouduta paljon puolustaa syvältä ja pakotettaisiin Vaasa puolustaa enemmän syvältä kuin me. Niin millaisia ongelmia? No ei siellä voi tulla minkäännäköistä vaan. Että vaikea Vaasa on vaihdellut vähän systeemiä, että miten pystytään niihin reagoimaan ja mikä niiden gameplani, ehkä suhteessa meidän gameplani, että tuleeko siihen ongelmia vai ei. Mutta me ollaan aika hyvin tuo kokonaisuus ymmärretään tällä hetkellä. Me pystytään reagoimaan sitten, mitä muuttuvia asioita siellä sitten on. Ja toivottavasti päästään kääntämään se meidän voitoksi. Millä 3 pistettä napataan Vaasasta? Ei mitään, ihan normaalilla meidän pelillä ja rohkeilla ilmeellä kumminkin, vaikka vierais ollaankin. Ja lähdetään ihan tosissaan haastaa Vaasaa ja katsotaan pelin jälkeen kumpi voittaa. Kiitos paljon, Vesku. Kiitos.